Juu, täällä vaan sitä istutaan tässä. Istutaan tässä grillimestarin paikalla ja grillaillaan toiset makkarat vielä perään. Että kyllä nyt paketti makkaraa menee aika äkkiä naamariin, kun tässä alettiin grillaamaan, mutta muuta ei mene kuin paketti makkaraa ja vähän meni lihapullia tuossa muutama, mutta loput mä heitin menee jo. Ja sitten syön ton yhden pienen valio raijuustopurkin syön naamariin, niin sitten siinä on mun syönnit tälle päivälle. Eli, wow. Näin. Ei muuta kuin tällainen se grillaus täällä sujuu. Sujuu meitsillä ja mitä sen mukavampaa katsoa, kun ulkona sataa vettä. Ulkona sataa vettä ja meitsi grillailee. Mikä sen mukavampaa? Kun täällä grillailla, kun ulkona sataa vettä. 5/5. Tällainen se täältä lähtee tää ja näin se homma hoituu tässä. Grillatkaa tekin, kuin vettä sataa. Mikä se mukavampaa samalla grillatessa ottaa olutta. Ai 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 ai. Vähän alekokkia maistella, niin suu napsaa ja hyvin käy. Joo, ne lupasivat, että sataa sinne huomiseenkin sinne helatorstaillekin, niin ei mitään hätää antaa. Helatorstai mennään vaan, niin voi sitä krapulan kähmyrässä sitten touhuttaa jotain muuta tai nukkua se torstai alta pois ja katsoa sitten, miten se viikonloppu tulee. Että onko silloin pyöräilyilmaa tai kävelyilmaa tai ulkoiluilmaa. Tällaista. Tuntuu, että ei ole ihan lentsua tullut, mutta kyllä aika kylmä tuli tuossa sateessa kävellässä, kun ei ollut sade en ottanut. Sateenvarjoa en ottanut mukaan. Näin. Ei tässä sen ihmeempää. Meitsi jatkaa tästä. Katselkaa. Jatkakaa te mitä jatkatte. Ja täällä meitsillä grillaukset jatkuu. Toiset makkarat heti naamariin kohta. Suosittelen maistamaan leppäsavu. Aito savu-uutuus. Ja Vilhelmiltä tietenkin. Leppäsavu. Suosittelen maistamaan. On niin 5/5 makkaraa, että ei voi muuta, wow, ei voi muuta sanoa kuin 5/5. Ei meitsi jatkaa tästä. Ja laitan edellisetkin videot tulemaan eteenpäin. Näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän. Juu, olin tässä tietokoneella laittamassa videoa tulemaan eteenpäin. Siinä se nyt renderöityy. Kohta se laitetaan tulemaan video. Tossa ja olin menossa tänne katsomaan, mitä makkaroille kuuluu. Näiden makkaroille kuuluu täällä, niin jumalauta mä pelästyin. Täällä melkein posahti, niin pelästyin tätä makkaraa. Tää possa, okei, kunnolla mossahti ja halkesi. Tästä saan kohta hyvää ravitsevaa makkaraa. Tällä näköiset nämä nyt on tässä grillissä tulleet grillimakkaraa. Ai ai, kun varmasti siellä lipotaan kieltä, että kuinka pääsis grillaamaan. Siellä monella jo suu napsaa, että pääsispä grillaamaan. Mut kun kattelee ilmaa, niin sataa vettä, niin ei pääse grillaamaan, kun grilli kastuu. Ei pääse oikein pallogrillillä grillaamaan, grillihiiliä laittaa, kun grilli kastuu, kun sataa vettä. Kun on sähkögrilliä, kun on paikat, missä grillata, niin ja katsella sadetta samalla kuin sataa, niin se on 5/5. Näin. Ei muuta kuin mä jatkan tänäitten grillaamista ja vedän nää, kun syön nää kohta naamariin ja alan viettämään tätä keskiviikkoiltaa. Eli tästä se mun viikonloppu sitten lähti tulille.